Moi. Se olisi jouluaatto lähestymässä kovaa vauhtia. Nythän on jo 16. päivä, eli sieltä avataan sitten tietysti 16. luukku pienolut joulukalenterista. Vinkki kaikille, jotka kuvaa videoita ja myös itselleni, kannattaa laittaa kamerasta tuo mikrofoni päälle, jos haluaa ääntä. Tää on nimittäin toinen otos tästä videosta. Mutta mennään asiaan. Oluena Ale Farmin Sons and Daughters niminen olut. Tää on Pale Ale, missä on Simcoe ja Cascadia, 5%. Panimohan on loistava, siitä on tullut maistettu aikaisemminkin hienoja tuotteita, joten mielenkiinnolla tätäkin kohti. Yrttisyys on se ykkösjuttu. Sitten tulee melko reilusti sitruksisuutta. Mäntymetsää ja taustalla pehmeitä, semmoista trooppista hedelmäisyyttä. Makujen puolella yrttisyys ja sitruksisuus on se juttu. Niitä on kaikkea eniten. Mukavasti lopussa tuo trooppiset hedelmät vähän siinä pehmentää tätä olutta. Se minkä huomasin tuossa niin alussa hyvin, voimakas hiilihappoisuus oli tuossa oluessa. Tosi paljon pirskahteli suuhun. Sitten vähän aikaa tuossa pyöritteli, niin tasottu tämä hiilihappotaso. Ja nyt se alkaa olla paljon niin kuin pyöreämpi, pehmeämpi juoda. Miellyttävämpi, voisiko sanoa. Hieno tuote, samalla tavalla kuin monet muutkin kyseisen panimon tuotteet. Reilusti makua, ei täällä niin kuin maltaiden osalta ei juurikaan tule mitään esille, mutta hienosti humaloitu olut. Ja näitähän on ihan aina kivaa juoda. Että tämmöstä tällä kertaa ja ensi kerralla sitten jotain muuta. Näkemiin.